I've been hurting you all the way. I've been cheating you, I've been loving you, I've been using you like gold. And you are my own. And you are the pain. And you are my Muutama kieli puuttuu, mutta ei haittaa. Silloin ollaan Nosturissa, missä meno on kohdillaan. Eli Nosturi on kulttuurikehto, mitä Elävä musiikkiyhdistys Elmu ry pitää. Siirryttiin Lepakolle tänne Telakkakadulle Masa Jartsin vanhoihin tiloihin tuossa 99 vuoden lopulla. Siitä asti täällä on järjestetty keikkoja, annettu bändikämpille bändeille harjoitustiloja, järjestetään firmatapahtumista, yksityistilaisuuksista, bändikonsertteihin, messuihin, kaikenlaista tapahtumaa. Pääpaino Nosturissa on järjestää keikkoja hienolla kalustolla hyvässä salissa, jossa ihmiset viihtyy. Verrattuna muihin rockiklubeihin, niin Nosturin hyvinä puolilla voisi lukea sen, että salissa parvelta ja alakerrasta kutakuinkin joka paikasta näkee lavalle. Lava on hyvän kokoinen ja kaikin puolin bändit tykkäävät täällä käydä ja samoin ihmiset. Konsertteja tehdään pääpainottaen perjantaisin ja lauantaisin ja monesti ulkomaan nimiä, isoja bändejä tehdään sitten myös viikolla. Talossa nyt on käynyt hatusta vetämällä De La Soulia, Motorheadia, Meviä, Steve Veitä, kaikki kotimaan tähdet, Himit, Rasmukset, ynnä muut. Keikkoja on kutakuinkin semmoinen 100-150 vuodessa. Semmoista parista 5 viikossa. Väkimääränä voisi sanoa, että semmoinen, olisikohan 100 000, 150 000 on niin vakiintuneena määränä, mitä vuosittain on kävijöitä. Bändissä lisäksi treenikämpissä on 10 treenikämppää, jokaisessa niissä soittaa 4-5-6 bändiä. On sielläkin Rasmuksia ja Himejä ja 69 Iceja ja Flaming Sideburnsia ja Valtaria, Suburban Tribe. Kaikkia tommosia tuttuja orkestereita, jotka on itse asiassa tuossa Elmun tilojen kyljessä soittaneet jo ihan lepakkoajoilta asti suurin osa. Nosturilla on myös se, että meillä pääsee alaikäiset keikoille mukaan, niille myydään kiljua tiskin alta. Ja käytännössä ainoana paikkana Helsingissä pystyy myös alaikäiset tulemaan sisään. Että, meillä on rajattu anniskelualue erikseen vanhemmille ihmisille ja myös alaikäiset. Ja semmoista 15-vuotiaat kävijät pääsee myös Rasmuksia dikkailemaan sinne eturiviin. Tavallaan siinä sitten myös tehdään nuorisotyötä, että jokainen on sitten tuosta kadulta sekoilemasta pois valvotuissa sisätiloissa polttamatta tupakkaa ja juomatta alkoholia ja katsomassa bändiä. Mikä se mahtavampaa. Myös yritystilaisuuksia järjestetään Nosturitalossa, isoja firmoja, pienempiä firmoja, lanseeraustilaisuuksia, paneelikeskusteluita on käyty salissa. Ja sali on semmoinen, joka taipuu aika pitkälle tarkoitukseen kuin tarkoitukseen, että siellä voi edellisenä päivänä olla häät, seuraavana yksityistilaisuus ja 3. räppibileet ja 4. Anthrax soittamassa heviä. Että ihan laidasta laitaan toimintaa on. Kaikki on helposti. Meillä on ravintoloitsija, joka vaatimusten mukaan pystyy toteuttamaan tapahtuman, keitrauksen, ruuat, juomat, syömät, laittaa kuntoon. Tekniikan puolelle, joka pystyy hoitamaan tapahtumiin sen vaatiman tuotannon. Itse asiassa täällä on joskus muistaakseni syksyn sävelet ja muitakin gaalatilaisuuksia myös järjestettynä. Kaikki ne catwalkeineen. Talon ehdoton spesiaali
juttu on se, että me saadaan toi katto auki edelleen ja se on suhtkot hieno meininki meneillään, kun illan päätteeksi avataan katto ja semmoinen höyrypatsas nousee sinne tähti taivaan alle. Ollaan tuotu takaisin Kaivopuiston legendaariset kansanjuhlat ja 2 sunnuntaina heinäkuussa kauniissa Kaivopuistossa järjestetään semmoinen koko perheen piknikkonsertti, jossa on esiintyjä laidasta laitaan 3 eri lavalla. Isoja nimiä ja sinne koitetaan myös saada uusia tuoreita pienempiä bändejä ja perheen pienimmille on ohjelmaa alkuillasta ja loppuillasta on sitten vähän vanhemmille. Viime kesänä nähtiin muun muassa paukkumaisia lapsille ja Wigwamia vähän vanhemmille ja Egotrippiä siihen väliin ja John Johnson Big Bandia. Tapahtumana piknikhenkisyys on pysynyt Kaivopuistossa aika hyvin. Sunnuntain tunnelmallisesti tuodaan peitot ja punaviinit ja patongit, istuskellaan, nautitaan hienosta paikasta ja hyvästä musiikista. Kaivopuistossa on käynyt viime konsertteina semmoinen 10 000–15 000 ihmistä per päivä. Kaikin puolin on mennyt nappiin hienot tapahtumat, ollaan kaupungin Kulken kanssa yhteistyössä ne järjestetty. Koska kaikki laulut ovat kansanlauluja, jopa lintujen tekemät. Nosturin merkitys on suuri. Ensinnäkin henkilökohtaisesti, koska olen ollut töissä Elmussa ja sitten meidän orkesteri The Ultra Bimbos on saanut sieltä harjoittelutilat moneksi vuodeksi. Se on turvallinen ja hyvä treenitila. Ja sitten vielä Elmu ry on tukenut minua henkilökohtaisesti Elmu-palkinnolla, tukenut kaikkia keikkajärjestäjää ja DJ ynnä muuta toimintaa, mitä tässä on vuosien aikoina tullut tehtyä. Että olen kyllä erittäin suuressa ikuisessa kiitollisuuden velassa Elmua sekä Nosturia kohtaan. Elmusta jotain. Eikö meillä ollut kansanjuhlassa aikaisemmin? Joo, toki. Joku 20 vuotta sitten tai jotain. Tänään oli, Hardkillin kanssa. Nyt on Soutattoa. Soutattoa soitti tänään ja helvetin hauska keikka kyllä, joo. Joo, just kun eka bändi aloitti, niin rupesi toi pilvet väistymään. Oli aurinkoinen keli. Ihana keli. Sekin on Elmu ansio. Täysin Elmu ansiota. Siis Elmu on hoitanut hommat. Nosturi ja on Tiksahan myös. Totta kai pilvet. Tiksa tarjoaa aurinkoa, mutta siis kyllä se täytyy ehdottomasti sanoa silleen, että Nosturi on tavallaan niin kuin lepakon paikan perinyt. Ja lepakko, missä mekin aikoinaan vaikutettiin jossain määrin, niin oli aika merkittävä kulttuurikeskus sen ajan nuorille niin kuin toimia ja muuta. Ja nyt sitten me toki harjoitellaan Kaapelitehtaalla, joka on toinen tämmönen alternative-kulttuurin kehto, mutta kyllä se Nosturi nähtävästi aika tärkeä on. Vähän turhan metallipainotteinen se on, koska heavy on paskaa. Heavy on parhaimmillaankin paskaa. Perseestä. 10. jäsen, Kaivopuisto! Elmu. Elävä musiikki tarvitsee tukijoita ja mä oon vahvasti sitä mieltä, että Nosturin toiminta, Elmun toiminta, nämä Kesäkaivarin konsertit on sen tyyppistä musiikkikulttuuria, jota Suomessa tarvitaan ja on hemmetin hyvä, että Helsingissä tämän tyyppisiä tapahtumia on, tämän tyyppisiä mestoja on tapa, millä Elmu pystyy siirtymään lepakosta ison kohun saattelemana uuteen paikkaan. Osoitti myös sitä, että musiikkikulttuurin tapahtumat ei ole kiinni mistään yksittäisestä paikasta, vaan voidaan löytää uusia ratkaisuja, jotka toimii erinomaisesti. Eli ei muuta kuin rakkautta ja kunnioitusta. Roskat kuriin! Roskat koriin! If you have the rubbish, put it to the rubbish box. Pulloja ei rikota, eikä ihmissuhteita. Don't broke the bubble or the friendship. Ja on löytynyt apinaportin avain. We have found the key of the 8 gates.
Avaamme apinaportin ja heitämme avaimen antigravitaation mukaan, jolloin se sinkoutuu avaruuteen. We open the 8 gate and make it the key fly away. Mäkin treenailen aina välillä bändin kanssa nosturin tiloissa ja käyn nosturin konserteissa ja esimerkiksi täällä Kaivarin kesäjuhlassa ja on aivan älyttömän tärkeää, että kaupunkikulttuuria rikastamassa on tämmöisiä järjestöjä kuin Elmo, jotka nostaa niin pienet kuin isotkin musiikin tekijät esille ja usein ne kaikista tuoreimmat ideat syntyy tämmöisistä puhinoista, mitä ei missään isoilla areenoilla heti näe.